Oliko se roikku? Missä vitussa Broidi? Yeah. Mitä mun pää sanoo kun se sekoo? En näe enää valoa, en tiedä ketä on. Tuntenut tuskas, valokuvat tuhkaks. Koettu uhkaks, mut kaikki tää kertookin susta. Mitään muuttas, mut silti pakkaa kamoin. Kun soitat suutas ja muuta kauas pois. Vois tajutua jois, ettei sirpaleet kannata tehdä, jos ei pysty rakentaa paloista enää itseni kuvaa ehjäks. Koittanut kädet pestä, saippuaakin käytin. Mut kytkimestä vikat valot väläytin. Ei viisas oo järkevä, tuskin tyhmä käsas tuli fiksu, vaikket osannut yhteen laskuist yhtäkään. Vai tarviiks se kaava kaks, jakokulmas kaatamas. Ei sydän voi särkeä, se ei ikin ollu ehjä. Ei pysty purkaa näit ryhmässä, ei pyytää voi järkeä, eikä syntymätöntä veljeä. Mut miten vitus tästä pääsee yli, kun menneisyys seuraa niinku varjo? Elämä ku leffa, mut enemmänkin sarja lukemattomis jaksois. Miten jatkaa jaksoit, rikkonut peilit, ettei tarvi kattoo kasvoi. Vahvoist paskoist, kirjoittanut ennenkin mut vaan runoja. Ei langan tehdääjäs tullutkaan punoja. Hyviä muistoja mut huonoja. Ihan varmasti me kaikki ollaan tuolla jossain. Mut vitu astronautti, sä tavaruudesta myös tästä palloa. Vaik lataisit kuvat kalloon, silti joku jää valvoo. Ja teit taas väärin, aina vaan väärin. Miks tein kaiken väärin? Tein piirustus vihko, mut sä teit väri. Tuskissa yksi, kuiskimas tuskin hädin, vetänyt vihkoo, vetänyt poikki välit. Nähnyt vaan telkkarissa onnelliset enot ja tädit. Hällä väli, en tunne sääliä, mut silti otan aurinkoa ja arjelen sääriin. Varmaan mun sisälpääni, mun sisälääni, jotka johtaa jonnekin päin takaisin mistä lähin. Onks sil mitään väliä, jos sä jatkat ja mä pysähdyn? Jos mä paskan ja sul hyvä syy mut hyväksyy. Vaan hyppäämään korkeat voit kohtaa syvyyt. Vaan pitkä voi haukkuu lyhyt, mut katkeneeskin kynäs on jäljen lyijyy. Niinku mun ysis tai kiksi mus takas, kasi pallopussi lagas. Oliks tonni betti, saisko ton lyönnin katas? Vai voiks maksaa osiks, oliks toi topi, jonka tapasin samas kopis? Ei saanut koppi, kun pelotti ysäritteissä pallon. Mutti tonttiin, kun hengatti pesä silmapallon. Nykyään konttori ja kirjapito rajamain. Kysytään tohtorit ja virstaspito samalain kun tädin laikalain 30 vuotta sitten. Mut säädit vaikka vain polkupyörän ratakiskon viiteen sitkee. Mut pimeä ehkä sähköt oli vaan poikki. Tai se tuoli ei ollut kytketty kun en itke. Mitä tekisit itte, jos et olisi itses? Mitä vitsei heittäsit, jos ei niistä totuus piile? Tulta saa puhaltamal hiileen, mut kuka saa se sammuu? Ysist viiteen ampunut täs ykses lampuu. Tulisko stevari antaa pamppuu? Tai mistä on mun lapsuus? Vai ottaa vastuut, vaikka se sattus? Onks mun tehtävä pelastaa vai satuttaa? Onko elävä vai haamu vaan? Jonka tyyny on ilmeisesti vitu hyvin. Tonka tyyppi ilme kestänyt näitä ajatuksia syviin. Pitäskö hukuttaa vai nostaa pintaa? Pitäskö puolustaa vai nostaa hintaa? Pitäskö räjätyttää vai rakentaa siltaa? Polttaa kaikki pussipäät kun ne poltti mun pinnan. Mitä mun pää sanoo kun se sekoo? En näe enää valoa, en tiedä ketä on. Tuntenut tuskas, valokuvat tuhkaks. Koettu uhkaks, mut kaikki tää kertookin susta. Mitään muuttas, mut silti pakkaa kamoin. Kun soitat suutas ja muuta kauas pois. Ota kaikki pusipäät kun ne poltti mun pinnan.